koko leffa. Joo, mutta mitä me syödään sen kanssa? Kun ei viittis mitään epäterveellistä eikä syödä. Joo, no, jos tehdään tämmösiä tortillaa. Joo, Vai- tehdään. Mä ainakin laitan tätä, koska musta tuntuu, että nää sopii tosi hyvin yhteen. Sä voit laittaa tänne ihan mitä sä ite haluut ja Niin, että vaikka päiväys on just loppumassa, niin niitä voi Niin. laittaa. sit vaan kääritään aika tiukkaan se tähän. Näin, ja sit kun sä oot sen näin laittanut. Sit vaan pilkot tämmöisiksi osiksi tai palasiksi. Sit vaikka nostellaan nää vaan tähän ja mennään kattoo sitä leffaa. Nää on tosi käteviä, kun nää voi syödä vaan sormilla. Totta.